Huomenta. Meillä on pieni kaos täällä. Bebe odottelee aamupuuroa. Ja puuro onkin just valmistumassa. Ja tää onnistuu tosi helposti ihan vaan keittämällä vesiä. Sitten tulee mun teevesi samaan. Mä oon nyt ollut kahvilakossa pari viikkoa. Sitten puurot valmistaa tosi helppoa ja nopeeta. Jaa! Keitetä! Kuta! Ai nyt on ihanaa kun on kameroin. Ai nam nam! Nam nam! Nam! No niin, nyt on meikit naamassa, tukka laitettu nutturalle. Laitan kiire ratkaisu. Kaikki tavarat on nyt tossa valmiin odottamassa, että bebe herää ja puolen tunnin päästä vähän reilu. Ja kun min saa, lähdetään sitten ajelemaan. Eetu tekee vielä aamupalaa tuolla. Ja on tehnyt meille evät valmiiksi matkalla. Tää on kun lähtis oikein kunnolla reissu. No niin, vaatteet on katottu. Tossa oli vaihtoehtoja, mutta loppu viimeksi päälle päätyi sitten. Musta polo, Lindexin tämmönen hame. Tämä läpinäkyvä. Ja sit mä laitan noi kengät tosta. Ja ton takin. Toi huivi. Ja sit se on siinä. Tukka on kyllä nyt aika tällainen pikkumyö, mutta ei kerkeä laittaa paljon. Ja Pepe nukkuu vielä, pitäis mennä melkein herättää kohta. No sit ollaan valmiita. Kullellaan hiukan hienot Minna parikat jalassa. Saatiin Julia tädiltä. Saatiin Julialta. Ja rusetti kaulassa. Se ei vaan oikein näy. Ja siniset sammarit. Sit mennään. Sit lähdetään. Odotan vielä vesi lämmin. Everything is ready. Kulta. Ootko äidin rakas? Olet kai. Olet. Onko täällä toi? Salaman. Sit lähdetään. It's time. People you care about, doing the things that give you the God. Even worse, time that you waste at work often has to be taken away from your family. James, by not working effectively and efficiently during Dino is to render. Me ollaan Turussa, ja Muru ei nukkunut silmäystäkään koko matkalla. Koht mennään Veikan luo. Veli on valmistunut ja me juhlitaan sitä. Hei, täällä on niin kaunista. Herranjestas. Tuomiokirkkokin näytti ihanaa, mutta on muuten kylmä. Nyt ollaan pikkuvelin luon. Veli rupes nukuttaa. Pikku jäpää tonne. Ja täällä on Eetu, Iske ja Maria. Ja odotellaan kohta vähän loppuun vieraan, niin ruvetaan syömään. Eetu teki mansikkaraaka. Kuvaa vaan silleen, että se näkyy parhaat puolet, eikä se missä on painunut tasa. Ai, eli täältä vaan. Semmoinen, jos on mahdollisimman tasan. Ihan törkeä hyvän näköinen. Ja Maria on tehnyt piirakan ja siinä oli pohjas riisijauhoa ja avokadoa. Sitten siinä on fettaa, parsakaalitomaattia. Eksiä? Ja kauramaitoa. Ui, näyttää niin hyvä. Se on melkein kuin imetysdiettiin sopii. Ainoa, että tomaatti on sellainen, mitä mä oon välttänyt. Mutta aion maistaa, koska ei ole niin paljon. Joonas leiponen suklaakaku, mistä puolet syötä. Joonas leipoton suklaakaku. Nyt menee kunnia kyllä ihanalle ämpeikkerille. Onko sinä ämpeikkerin lätkäri? On. Ei ole sinun nimessä mukaan. Joonaksella Marjalla ihana koti. Ja hei, kattokaa, Jesus, siellä on kaunista. Sitten tuonne reippaulon. Reippaat vanhemmat. No niin, tää menee YouTubeen. Suoraan. Live streamille.
Marjalla on ihanat housut. Mistä ne oli? Yes, ne on Samsung. Ne on ihanat. Samsungin kehitys. Joonas siellä. Suuri mennäs kuuntele, miten se toimii. Systemaatti. Niin, siis mä ostin muuten uuden kameran eilen, niin kun ei tule kertoa, että tää on tää ihana kanavi. Onks tää alhaalla? Okei, mä voin tulla jatkaa. Laitetaan meidän pilan, tai pyydän Marjaa jo alhaalla, kun mä nukun tuon liioneliin. Joo. Saadaan lisää vieraan. Mikä tilanne? Vähän juttuja sieltä. Mitä mä sanon? Marja mennä päästään noin, kun mä lähtee nyt meidän varoitaan. Okei. Hopati, hopati. Meni kuuluu, hopati, hopati. Meni kuuluu. Salama. Lionel. Rakas. Kulta. Mälkä toi on. Niin on. Nyt ollaan vähän pienemmän kokoopana. Täällä on selkeä. Me käytiin Joonaksen kanssa kuvaamassa ja tultiin takas, niin täällä on pesat rakennettu. Onks joku hiukan tyytyväinen siellä, kun saa vähän huomioon? Jellona. Jellona saa huomioon. Rupes yhtäkkiä tässä. Saako Jellona huomioon? Ootko äidin vai mummen rakas? Vai kummisedän? Vai kummisedän? Kaikkien rakas. Vai kummitäni? Kaikkien rakas. Kaikkien. Kulta! Oisko ihana kamera, oisko? Me käytiin Joonaksen kanssa kuvaa. Parit asukuvat. Siellä on niin kaunista. Mä en kestä oikeesti. Ihan törkeä ihanaa valkoista. Joonas, sä oot pro. Yeah, I like it. I'm happy. Onko ihanaa? Onko ihanaa? On. Kuka on kingi? Lionel, kuka on kingi? Joo! Lionel on kingi! Hän rakastaa kameraa. Who's the king? Who's the king? Who's the king? Who's the king? Joo, kyllä. Jaa, sit ollaan valmiita. Onneksi olkoon Joonas vielä. Kitti. Valmistuit. Laita kengät jalkaan. Katsokko hänellä on kova vaan. Joo. Mä syy pöhinää. Nyt lähdetään takas Turkuun päin. Helsinki. Syöhänkö nää loput tästä vielä? Helsinkiin. Ai niin, Helsinkiin. Helsinki. Your frog and then rest or do something else. The power of this method is similar to that of this and a feeling of accomplishment. You become energized, self internally motivated and compelled to keep going until the task is for a particular act of interruptions. Aika hyvin meni Turun matka. Saatiin kuunneltua yksi äänikirja kokonaan. Loppuu. Just think. You may be on it out.